Eikö se ole ihan jees? Joo. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kvirinjuksen ollessa Syyrian käskynhaltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista ja meni verollepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattuunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika. Maria hanaa! Ja hän synnytti pojan esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut tilaa maajapaikassaan. Yhtäkkiä... Oi, menikö me väärän kohtaan? Ei, ihan hyvin menee. Nyt alkaa tulee tämä vaikea kohta, kun pitää vaihtaa näitä ääniä. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille. Elkee pelläätkö? Mie tuu Kemiistä ja mie kerron vitsi. Juo viina. Kerron vitsi. Juo viina. Paimenet sanoivat toisilleen. Täytyy sanoa entisenä maajoukkueen kapteenä Joosefin peli. Sitä katsoisi Mähäp. Tää fars. He lähtivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähdessään he kertoivat, mitä heille oli lapsesta sanottu. Rakkaat Jeesuksen ystävät, aivan käsittämättömällä tavalla tämä nuori nasaretilainen tulee dominoimaan Lähi-idän kiertuetta. Kaikki, jotka kuulivat paimenten sanat, olivat ihmeissään, mutta Maria kätki sydämensä kaiken, mitä oli tapahtunut, ja tutkiskeli sitä. Kemio, täytyy sanoa, että ei tämä kyllä ihan harpaat näytä tämä mukula, mutta kovin maistuu vinikin miedolta, että... Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli juuri niin kuin heille oli sanottu. Come on, Jesus! Get to the chopper! Now! Give these people air! Hyvää joulua! Toivon Suomopin aamulipsi. Se ilman flussaa olisi ollut vähän parempi. Eiku, mutta se oli hyvä, mutta sitten kun mä katson... Mä tajusin, että en mä sanonut missään vaiheessa niistä paimenista. Tässä on kato semmoinen kohta, me oltiin skipattu, että ne paimenet ylipäänsä niinku on siellä. On siellä, että niinku se jäi se jäi pois. No, joo. Mutta kyllähän kaikki tietää ton tarinan, niin sitten se niin. Ei niinku... Kemi on tätä, kato, ei se vittu, kun ei se kyllä, lähde. Toi... Ei, kyllä se lähti, se oli musta hyvä. Okei. Okay. Naot kirjalle ja tsemppiä! Naot kirjalle ja tsemppiä!